näin siltä ja mä oon tässä jo kattellut tällaista, kun ollaan kotonamme. Joo, en ole aikaisemmin tätä kattellut. Tää on viisosainen sketsisarja. Kestää 3 tuntia 50 minuuttia. Tässä lukee näitä, ollaan kuin kotonamme on TV5-toimituksen tuottama viisiosainen sketsisarja, joka esitettiin televisiossa vuonna 1982 ohjelman käsikirjoittanut Seppo Ahti, Iise Rautio ja Neil Hallwick. Ja tuossa oli muutamassa jaksossa oli itse Juise Leskinen. Tässä on näyttelijöitä Ritva Valkama, Pentti Siimes, Pirkka-Pekka Petelius, Kari Heiskanen, Tom Böysti ja Pertti Pennanen. Martti Pennanen se oli. On nää tässä pääräyttelijät tässä kannessa. Joo. En oo aikaisemmin tota kattellut. En voi oikein tietää tuossa sketsistä mitään. Ja silloin kun toi TV tuli, niin meillä oli pikkulapsi silloin. En pystynyt semmoinen kattelemaan mitään tuollaisia sketsiä. Niin sanotaan 3/5 ei ole meikäläisen sketsiä tämä. Ollaan kuin kotona me toi Suomi-klassikko 14. Ei ole meikäläisen sketsiä toi. Mut sitten meikäläinen tuli hommasi tämmösen kirjan, että fyysisen kunnon mittaaminen. Ja täällä lukee näin, että kunnon mittaaminen. Täällä takasivulla lukee näin. Riittääkö kävelyvauhti kuntoilijalle, kuinka usein tulee harjoitella? Miten sopiva kuntoilumuoto löytyy? Mistä johtuu, että ihminen väsyy töissä? Nämä ovat tuttuja ongelmia fyysisestä kunnostaan kiinnostuneille. Miten töissä väsyy? Sitten, kun ihminen on aloittanut kuntoilun, kysymykset vain lisääntyvät. Miksi paino ei heti putoakaan? Miten voidaan testata, että laadittu ohjelma on sopiva? Kuinka kauan esimerkiksi kuumesairauden jälkeen tulee pitäytyä huippupainotuloksista? Suomen kuntoiluliitto on tarkoittanut tämän teoksen vastaukseesi näihin kysymyksiin. Opi ja käsikirjoita on ensisijaisesti laisesti laadittu niille, jotka mittaavat terveyden aikuisten fyysistä kuntoa suhteellisen yksinkertaisin välein. Yksin puurtava kuntoilu jakaan ei ole unohdettu. Nimenomaan suomalaisten ongelmiin perehdyttäneet asiantuntijat tutkivat ihmisten kehon kuntoilijan näkökulmasta, esittelevät erilaisia liikuntamuotoja ja opastavat yksinkertaisesti ja seikkaperäisesti suoritusten testaamista. Fyysisen kunnon mittaaminen rohkaisee ihmisiä liikkumaan, mutta samalla se on terveellinen vastalääke kuntoiluun. Ethän vain ole sellainen piilosairas, joka vain väkisin hae todellista terveydellesi kuntoilu-urheilua piilottaaksesi itseltäsi alkavat tautien oireet. On tässä kirjassa. Ja tämä on painettu Helsinki 1967. Painopiirt Oy on painanut tänne vuodelta 76.
lukijalle lukee tässä. Suuret muutokset elintavoissamme, elinympäristössämme ja sairauden rakentaessa ovat lisääntyneet määrin korostaneet liikkumaan ja fyysisen kunnon merkitystä. Liikunnan harrastus on samalla alkanut ilahduttavasti lisääntyä. Mitattu fyysinen kunto antaa lukuarvona tai arvona käsityksen elintavoistamme, toimintakyvykkyydestä. Kunnon mittauksia voidaan käyttää hyväksi moniin yksityistä ihmistä, yhteiskunnan erilaisia laitoksia kiinnostavien tarkoituksiin, kuten liikunnan riittävyyden arviointiin, liikunnan vaikutusten seuraamiseen. Tämä on aiheuttanut fyysistä kuntoa ja se on vaikutusta koskevien tiedon tarpeen kasvu. Fyysisen kunnon mittaus vaikuttaa teknisesti yksinkertaiselta suoritukselta. Mittauksen ja tulosten tulkintaa liittyy kuitenkin runsaasti huomioon ottavia tekijöitä, jotka edellyttävät riittävästi perustietoa fyysisten suorituskyvyn ja kunnon fysiologiasta sekä mittaustavoista ja välineistä. Suomen Kuntourheiluliitto on korostanut, että kunnon mittaajilla tulee olla liikunnallinen tai sairaanhoidollinen peruskoulutus. Tämä koulutusta olisi täydennettävä teoriteesti perustietoa ja käytännön harjoittelulla sisältävillä kursseilla. Tällaisia kursseja on järjestetty sekä erillisinä että osana useiden ammattiyritysten peruskoulutusta. Kursseilla pidettyjen luentojen pohjalta Suomen Kuntohallintoliitto julkaisi kirjan Fyysisen kunnon mittaaminen. Kun tämä kirjan painos loppui, katsottiin uudessa laitoksessa tarkoituksenmukaiseksi käsitellä aihepiiriä, joissa määriä laajemmin ja perusteellisemmin kuin aikaisemmin. Käsillä oleva kirja on tarkoitettu käsikirjaksi ensisijaisesti niille, jotka tekevät terveyden aikuisten fyysisen kunnon mittauksia suhteellisen yksinkertaisin välinein. Lasten ja vanhusten fyysisen suorituksen kunnon mittaukset muodostavat omat erilaisalueensa, joita kirjassa on ainoastaan lyhyesti sivuttu. Kirjaa ei ole sisälletty varsinaista lääketieteellistä eikä fysiologista erikoistietoutta. Eräistä tutkimusten turvallisuutta ja ilmaisuarvoa lisääviä mittauksia ei kuitenkaan lyhyesti käsitelty. Lisätietoa tarvittaville suosittelen muun muassa seuraavia teoksia. Consolation C4 Johansson, Reneen ja Begoran J.N. psykologia ja blä blä blä. Tämmösiä ne on teokset, mitä tässä sitten on mainittu.
semmonen oli fyysisen mittauksen kirja ja sitten on vielä tämä tämä minkä mä teille näytän vielä tähän, tähän loppuun. Mä näytän teille vielä. Tai näytän tästä vielä. Tässä, vilkaiskaas. Tässä. Tässä on esimerkiksi leuan vetoa. Ja leuan veto. Lähtöasento riiputa. Ja blä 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 ja blä blä blä. Tään. Siinä on sitä. Sitten täällä on tämä, mistä moni sanoo tästä. Etunoja punnerrus. Lähtöasento suorita. Päin makuulla kämmenet hartioiden leveydelle ja niiden tasolla. Sormet eteenpäin, jalat yhdessä. Suoritus ojentaa käsivarsia vartalon pysyessä suoraksi jännitettynä ja laskeudutaan takaisin, kunnes rinta koskettaa alustaa JNE alusta aloitusmerkistä. Sitten mitä tuossa keulataan takaisin, niin kuin tulos A, punnerus, lukumäärä tai B, punnerruksen lukumäärä 20 sekunnissa. Virheitä, vartalo taipuu selästä tai lantiosta. Polvet koukistuvat, kädet eivät ojennu täysin suoraksi. Siinä on niitä. Sitten on tämmöistä. Tota mä en oo hirveästi tehnyt tota. Enkä tätäkään mä en hirveästi tehnyt. Makuulta istuminen. Jalat pitää olla 90 asteen kulmassa. Tota ei oo näin. Mä en oo muitakaan tässä tehnyt. Sitten täällä on kaikenlaista muuta hauskaa tässä kirjassa. Aloitetaan täältä alusta. Tästäkin voisi lukea, tästäkin ensimmäistä ottoa. Että mitähän nämä kaikki on tässä, että mitä kaikkea tässä muuta on tässä kirjassa. Että tässä on 1.1.1.1. Fyysisen suorituskyvyn osat. Fyysisen suorituskyvyn voidaan määrittää kyvyksi tehdä lihastyötä. Fyysisen suorituksen tärkeimmät osa-alueet ja niitä vastaavat eri mistön osat on merkitty kuvasta 1. Lisäksi muun muassa notkeudella, tasapainolla ja fyysisellä tekijöillä on merkitystä fyysisessä suorituksessa. Suorituskyvyn osien keskinäinen tärkeys vaihtelee suorituksen laadun mukaan. Täydellinen fyysisen suorituskyvyn mittaus edellyttäisi kaikkien suorituskyvyn vaikuttavien osatekijöiden tai niiden psykofysiologisten edellyttämisen mittavuutta. Tulosten aikana tulkinta edellyttäisi lisäksi, että kuinkin osatekijöiden suhteellinen merkitys kokonaissuoritukseen otettaisiin huomioon kertomalla saadut mittatulokset tietyllä painokertoimilla. Kaikilla osatekijöillä mittaus on tarpeen vain poikkeustapauksessa. Yleensä tiedetään, minkälaisia suorituskykyjä tai millaisia suorituskyvyn edellytyksiä halutaan selvittää. Mittauksessa voidaan keskittyä suorituskykyyn ensisijaisesti vaikuttavien tai sitä rajoittavien tekijöiden tutkimiseen. Pystyasennon ylläpitäminen on oman ruumiin painon liikuttaminen. Pitkähkö aikoja ovat tavanomaista fyysisiä suorituksia, joiden lisäksi yläraajoihin ja vartalon lihaksiin kohdistuu esimerkiksi nostamisen, vetämisen ja kantamisen aiheutuva fyysinen kuormitusta.
Useissa ammateissa ja vapaa-ajan toiminnassa asennon ylläpitämisestä lukuun ottamatta lihastoiminnot ovat yleensä jatkosoitaisia tai tapahtumat voidaan harvoin suorittamalla mahdollisia eli maksimaalisia tehoilla. Jokapäiväisen elämän tarpeiden kannalta on kyky selvittyä esim. Toiminnallisista väsymiseltä, eli kestävyys katsottava keskinäiseksi suorituskyvyn laaduksi. Riittämätön fyysinen suorituskyvyn ilmenee ensisijaisesti väsymys ja tai kipukohdistuksina. Päivittäisistä toiminnollisista näillä perusteilla fyysisen suorituskyvyn mittauksessa on yleisesti keskitytty tutkimaan oman painon liikuntamisesta tai vastaavista suorituksilla lihasryhmissä tehtävistä toiminnoista. Tarvittavaa kestävyyttä tai sitä määräävistä elintoiminnoista sekä vartalon lihaksen suorituskyvyistä suorituskyvyn muiden osatekijöiden mittaukset tulevat kyseiseen tutkittaessa esimerkiksi urheilijan tai sellaisia, jotka ovat eri tavoin sairaita sekä tieteellisessä toiminnassa. Siinä oli nyt ote tästä kirjasta. En enempää lähde ruotimaan kirjaa, mutta erittäin loistava kirja. Voin sanoa 5/5. Hitto on hyvä kirja, juman kautta. Kyllä nyt on sellainen kirja, että voin sanoa, että 5/5. Onkohan tämä sitten pyöräilijöiden kirja? Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, sitä saatte miettiä ihan rauhassa. Siinä on teille pähkinä purtavaksi, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.